Okei, käydään nyt tota length-valikkoa, mikä on tuolla oikealla alareunassa. Ja sieltä pystyy siis valita tämän loopin pituuden tai keston. Mulla on nyt tässä tällainen loopi soitettuna. Ja tässä huomaa tämä väripallo, mikä täällä pyörii, niin siitä näkee myös sen keston. Eli kuinka kauan sillä kestää pyörii ympäri, niin on se, että kuinka kauan tämä meidän loopi kestää. Ja kun mennään tänne length-valikkoon, näin, niin täältä voi valita sen keston. Eli mitä suurempi numero, niin sitä kauemmin se kestää. Et jos nyt vaikka mennään tästä tuohon 16 tai 64, mikä nyt on valittuna, on niin kuin 4 tahtia. Jos mennään tuohon 16, niin se on vain 1 tahti. Nyt me huomataan, että se soittaa vaan sen alkuneljänneksen tuosta loopista, mikä meillä oli. Tai jos me mennään 8, niin se soittaa siitä puolet. Tai 4, niin se soittaa vaan se ihan alu. Ja oikeastaan länsimaisessa pop- tai mainstream-musiikissa useimmin käytetyt aika-arvot on näitä NS2 potensseja, eli 16, 64, 8, 4, mitkä useimmin on käytössä. Ja sitten nämä tällaiset muut aika-arvot, niin kuin 7, nämä on vähän tällaisia nyrjähtäneitä. Tällaisia vähän hassuja, mutta niilläkin on käyttöä kyllä. Ja niillä saa tehtyä aika siistejä juttuja, jos vaikka tehdään vaikka sillä, että laitetaan tuossa toinenkin luuppi päälle. Tuolla on tollanen aika perus, ihan tollanen tasainen teknobiitti. Jos me sen päälle laitetaan toi meidän äskeinen luuppi näin. Ja sit mennään noihin vähän erikoisiin aika-arvoihin, niin sieltä tulee aika siistejä sellaisia rytmisiä juttuja, mitkä jatkuu aika pitkään, koska ne ei mene yhteen. Vaikka tämän tyyppisiä. Näillä saa aika siistejä tällaisia pitkään jatkuvia, näitä kutsutaan polyrytmeiksi, tällaisia, mitkä ei ihan mene yksiin, mutta niistä tulee tällainen nyrjähtänyt yhteisrytmi. Näillä saa aika siistejä juttuja tehtyä. Tollasta.